Donskoi. Ja sitten ei muuta kuin 6. kertaa kiekkoa reppuun. Pavelets pysäyttää pelin. Juuri muuta ei ole tarvinnut vielä toistaiseksi tehdäkään. Ja kiekko jälleen keskialueelle. Ja siihen pääsee Jakub Klebis tällä kertaa väliin. Klebis ja sinne painaa sitten vuorostaan Martin Eirath. Hänen kimpussaan on Atte Ohtamaa. Eirath antaa siihen loistavan passin. Ja sieltä tulee Jan Kovaas ja yllättää Pekka Rinteen. Siinä kaksinkamppailussa Atte Ohtamaa häviää Martin Eirathille ja sieltä tulee suoraan vaihtoaitiosta Jan Kovaas ja niputtaa sinne kiekon reppuun ja tekee turnauksen 7. tehopisteensä. 8.55 ottelun ensimmäistä erää pelattu ja Prahan areena mylvii tällä hetkellä, niin kuin kuulette, niin paljon kuin ikinä sielusta sietää. Vielä kerran näkyy, kuinka siinä Martin Eirath voittaa loistavasti tämän kamppailun. Sitten lähtee veto sieltä, se menee vielä jotenkin Parkkovin mailan kautta. Ja siitä tulee vielä kerran tsekkiveto ja sieltä se lähtee pelaajien takaa ja livahtaa sieltä Pekka Rinteen ohi. Ja tsekki saa unelma-alun tähän otteluun, se johtaa ottelua 1-0. Ja muistetaan nyt se, että Ondrej Paveletsille ei ole kertynyt ensimmäisen vajaan 9 minuutin aikana yhtään torjuntaa. Pelasi viimeiset 6 kautta Venäjällä 35 pisteen keskiarvo vauhdilla, eli kovalla vauhdilla hän sitten pelasi. Entäs nyt sitten Suomi ottaa jälleen ykköskenttään jälleen Kontiola, Ruutu ohittaa siinä Ondrej Nemetsi, joka kaatuu omia aikojaan. No Louhivar liukuu maalille ja Ruutu tulee sinne, mutta ei pääse kunnolla syöttämään. Kiekko ajautuu viivalle, Sami Lepistölle, Lepistö. Ja sitten tulee Kontiola vetoon ja siellä on hyvä vaskeinen. Ja siellä on! Suomi iskee pelin tasoihin. Tuomo Ruutu iskee turnauksen ensimmäisen maalin. Näin! Leijuna tulee tasoihin, kun 2.41 ottelun ensimmäistä erää on jäljellä. Todella hieno väkevä hyökkäys. Ja Tuomo Ruutu tulee sieltä ja lataa 17-18 ajassa Suomen tasanumerot yhteen turnauksen ensimmäinen maali. Tuomolle 75. maaottelu. Katsokaa, miten tämä syntyy vielä uudelleen Ruutun itsemaalin takana. Karvaa Cervenkaa. Sillä käytetään sitten, sieltä tulee Hietasen veto ja Tuomo Ruutu on siinä paikalla. Ja 11 NHL-kauden kokemuksella Rudi lykkää kiekon reppuun. Ja Suomi tasoittaa ja pääsee todella loistavasti pelin mukaan Tsekin hallinnasta huolimatta. Ja nyt sitten ei muuta kuin sitä kuuluisa Usmaa putkeen, jotta saadaan lisää vain peliä toimimaan. Hieno näyttävä maali Tuomo Ruudulle. Ja tällä tavalla Suomi on tasoittanut ottelun yhteen ja kuinka ollakaan lähes 17 000 katsojaa hiljenee. Suomella on vaihto koko ajan kesken, niin kuin myöskin Tsekille, ja tällä tavalla homma rauhoittuu. Se mikä tässä on hyvä, tässä on ollut ilman muuta se, että selvästi paremmin on Leijona lähtenyt erään mukaan. Jussi Jokisen syöttö epäonnistuu, Lepistö paikkaa, Lepistö avaa keskelle nopeasti ja sitten jälleen tulee Donskoi hyökkäysalueelle. Lepistö odottaa siinä, Lepistö veto lähtee ja sitten on Jussi Jokisella paikka iskee vapaaleen ja sinne Jokinen leipoo kiekon reppuun. Suomen joukkueen kapteeni Jussi Jokinen lyö kiekon häkkiin, kun 3.45 ottelun toista erää on pelattu. Ja toista kertaa tämän pelin aikana 17 000 katsojaa. He ovat kuin sysimustassa metsässä, kun Leijona kapteeni tulee sieltä ja iskee 3. maalin 10. pisteensä tässä turnauksessa. Tämä kertoo juuri siitä, että Ondrej Pavelets tsekkimaalilla häntä pitää päästä testaamaan enemmän, sillä tunaroidaan oikein urakalla. Ja Jussi Jokinen pelaa loistavasti tilanteen loppuun saakka. Ja tällä tavalla vielä kerran Donskoi järjestää, Lepistö vetää, pomppukiekko maalin eteen ja se pomppaa sinne ja sieltä se lipuu jalkojen välistä sisään ja Suomi menee ottelussa 2-1 johtoon. Todella väkevä esitys 32-vuotiaalta kipparilta 90. maaottelu tänään Liina-paidassa. Hyvin pysäyttää Atte Ohtamaa, mutta Neliö on kiiviinä. Ei päästä katkaisemaan. Vasta puoli minuuttia rangaistusta kulunut ja tämä on todella yksi tärkeimpiä hetkiä tässä erässä. Ja sitten lähtee maila Kemppaiselta vielä käsistä pois ja nyt näyttää vielä pahemmalta. Ja sitten vain röyhkeästi kimppuun Voracek hakee vetoa itse ja sieltä tulee tasoitus. Ja kun tiedätte, että se tekee Jaromir Jaager, niin tämä halli repeää. Peli on 2-2 ja armottoman kovan hinnan maksaa Suomi tästä todella helposti tulleesta jäähystä. Venäläispäätuomari kaksikko pistää Anssi Salmelan lokeroon ja vielä Joonas Kemppainen menettää siinä mailansa ja näin ollen tsekki tulee tasoihin 2-2. Ylivoimamaali. Katsotaan vielä sitten. Sieltä tulee sitten Rinteen torjunta, mutta ei siinä ennätetä mitään tekemään. Jaager, Voracekin syöttö lähtee, Jaagerin 5. maali tässä turnauksessa ja myöhässä ollaan auttamatta tuossa tilanteessa, mutta se hinta on järjettömän kova, mikä tuosta rangaistuksesta maksettiin.
Siellä nyt neuvottelee Jussi Jokinen myöskin. Olisi vielä kiva nähdä, kun se meni vähän nopeasti ohi se, että missä tilanteessa se lähtee se Kemppaisen maila käsistä pois. Mutta tämä on nyt ollut ja mennyt ja Tsekki on tullut tasoihin. Katsotaan toi 2-2 maalia, mikä edeltää sitten? Tässä on ihan selkeä kakkonen, siis ollaan alivoimalla ja kaveri tulee ja lyö mailaan, kiekottoman pelaajan mailaan. Ei tossa voi sanoa, että purista enemmän mailaa, pidä sitä kovempaan kiinni. Tossa ei kukaan voi määritellä, miten kovaa sitä mailaa vaan pidä. Ja siinä on maali. Siis iso tuomari mokaa, käsittämätön, ettei 2 päätuomaria ei näe, kun boksi on noin rauhallisesti paikallaan ja maila lentää 3 metrin korkeuteen. Kyllä tuo sääntökirjassa on 2 minuuttia estäminen, että sitten ei ole mitään epäselvää. Ottamaa toiselle puolelle, sieltä löytyy Topi Jaakola, joka vähän myöhästyy tilanteesta, mutta pääsee kuitenkin omalla ja aloitetaan pois. Ja sitten pelaa Petri Kontiolalle. 5,5 minuuttia toista erää jäljellä ja Kontiolan hyvät kaarrokset. Siinä ohi Jerry Veikkaan ja sitten vain röyhkeästi vetoja sinne ajetaan maalille ja kiekko jää sinne pelaajien jalkoihin. Ja sitten levitellään käsiä. Estämisestä tuleeko vielä rangaistus estämisestä? Kyllä tulee 2 minuuttia estämisestä. Tässä on dramaattiset hetket menossa ottelussa. Tsekki pääsee pelaamaan 4-3 vastaan ja 1-10 rangaistuksia jäljellä ja kyllä on rajuja tuomioita. Katsotaan vielä uudelleen tämä. Ei voi olla totta, että tästä tulee rangaistus. Voi herranen aika sentään. Tämä venäläiskaksikkohan laittaa tämän aivan sekaisin tämän pelin. Kontiola ajaa sinne maalille ja takaa tullaan tekemään maali. Se hylätään ja Kontiola saa 2 minuuttia. On tässä draaman ainekset nyt kyllä. Mutta ei tässä itku kauheasti auta. 4-3 Tsekille 1-10 ja todella pelottavaan paikkaan. Tulee kun 5-19 ottelun toista erää jäljellä. Ja niinpä uudestaan sitten Nouhtamaa tulee estämään jälleen. Kiekko jää sinne pelaajien jalkoihin. Maalin eteen tulee kiekko. Kemppainen nyt pitää pysyä mailla käsissään. Vielä pitää kestää 35 sekuntia. 4-3 vastaan. Kestääkö Suomi? Voracek ei pääse suoraan ainakaan vetämään. Sitten seuraava paikka tulee sieltä. Jälleen poikittaa syötö. Jaager tulee maalille Nakladalla. Käyttää siellä sitten Voracekilla. Voracek nyt pääsee vetämään. Siinä on Jaager jälleen maalin edessä. Ja Jan Kovaas iskee pelin 4-3. Aivan järkyttävän kovaa hintaa maksetaan näistä rangaistuksista. Tsekki tekee toisen peräkkäisen ylivoimamaalin. Ja näin ollen Jan Kovaas, toinen maali tässä pelissä jo. Kyllä tässä pulinaa riittää kyllä tämän erän jälkeen. Sentään. Tsekki on dramaattisten vaiheiden jälkeen noussut maalin takaa ja semmoista nyt maalin johtoon. Pekka Rinne pudottaa siihen eteensä ja silloin on aina myöhäistä. 2 maalia jo. Jaagerhan sen syöttää, sieltä vielä napsauttaa sinne Jan Kovaasille. Ja niinpä tämä viime kevään Venäjän mestari näyttää, että nyt hän on oikeassa paikassa, 2 maalia tehtynä. Jan Heida kuitenkin pysäyttää yhdessä Konrikan kanssa tämän hyökkäyksen, joten on toiselta puolelta otettava vauhtia. Sitten painaa Jordan kiekon perään. Markov tulee kiekon perään myöskin. Kiekko keskellä. Tsekki purkaa nyt jatkuvasti vain omalta alueeltaan pois. Lindell tarjoilee sinne sitten jälleen. Maalintekijä Kolas menettää kiekon ja sitten on Jussi Jokisen paikka. Jokinen. Mikä maali! Näettekö miten Floridan miehet tapauttavat siinä pojat aivan pihalle? Ja näin iskee Aleksander Barkov aivan uskomattoman hienon häkin. Ja jälleen kerran tämä halli saadaan hiljennettyä. Oli kerta kaikki sen hieno maali. Ja mikä vielä parempaa tekee on se, että 2 maalin tekijä Jan Kolas siellä tarjoilee tämän mahdollisuuden Suomelle. Katsokaa vielä kerran. Siinä Kolas tarjoilee Suomelle tämän ja sitten Jussi Jokisen passia. Katsokaa Barkovia. Tämä 19-vuotias kaveri viimeistelee kylmän jäätävästi. Suorastaan kliininen viimeistely. Ja Suomi tulee 3-3. Aivan ilmiömäinen maali. Ja tällä tavalla siitä tulee Jussi Jokisen 11 tehopiste. Aleksander Barkovin 7. tehopiste. Ei täällä paljon suomalaisia ole, mutta ilahduttavaa on se, että he saavat nyt sitten iloita. Ja huikaiseva jännitysnäytelmä jatkuu ja todella upeaa katsoa tässä tätä Jokinen Barkov yhteistyötä ja tästä tulee jälleen peli.
nyt sitä voisi lähteä kirkastamaan tässä turnauksessa, mutta vielä sinne on matkaa. Novotny, hyvä aloittaja. Sitten tulee uudestaan, tällä kertaa saadaan kiekko sinne Pesoselle. Pesonen antaa pelottavan huonon suoton ja suoraan Jaagerille ja Jaager pääsee siitä. Voi herra jestas, minkä hinnan Suomi maksaa tästä Pesosen täydellisestä virheestä. 4,5 minuuttia jäljellä ja Suomi maksaa valtaisan hinnan Janne Pesosen oman alueen syötöstä Jaagerille. Ja nyt on sitten Jaager noussut siihen asemaan, jota yleisö täällä seisoo koko halli. Katsokaa vielä uudelleen, ei minkäänlaista hätää. Pesonen tulee kiekkoon ja suoraan siihen Jaagerin lapaan. Ja tämä kiertää maalin eteen ja ai sentään kun menee Pekka Rinteen, sieltä se menee suojuksista sisään ja Tsekki johtaa 4-3 ja nyt on Leijonilla tiukka paikka. 4,5 minuuttia armon aikaa jäljellä, tasoihin pitäisi ottelu lyödä. Vieläkö Leijona pystyy tässä kerran tulemaan tasoihin ja Suomi vääntää kentälle sitten sen osaston, joka ehkä se pystyy vielä tekemään. Eli siellä on Immonen, Barkov, Jokinen, Kemppainen, Aaltonen, Lindell, tällä kuusikolla mennään. Ja sitten vielä kerran yritystä ja vielä kerran kiekkoa kohti Ondrej Pavelecin maalia. Saadaanko se kiekko sinne vai ei? Selän ratkeaa paljon tästä aloituksesta ja sieltä kiekko saadaan sitten, mutta Sobotka se vie sieltä ja nostaa kaukaa ja nostaako maaliin? Kyllä nostaa. Vladimir Sobotka ratkaisee tämän ottelun 22 sekuntia ennen pelin päättymistä. Ja näin ollen Tsekki menee 4 parhaan joukkoon. Ja näette täällä yleisössä ja näette katsomossa, että mikä merkitys tällä ottelulla Tsekille on ollut. Suomi on taistellut loistavasti tässä ottelussa, mutta niin se vain loistava taistelu tällä kertaa kaatuu tappioon. Vladimir Sobotka lyö tyhjään maaliin, Jarkko Immonen ei pysty aloitusta voittamaan ja Sobotka kylmänviileästi vetää sieltä omalta alueeltaan ja lyö kiekon häkkiin ja Tsekki johtaa 5-3 ja todennäköisesti voittaa tämän ottelun myöskin 5-3. Pekka Rinne maaliin. Ja niinpä se tietää sitä, että Suomi on ensimmäistä kertaa sitten vuoden 2011 4 parhaan joukosta ulkopuolella, se edellinen kerta oli siis 2010. Ja nyt sitten vain ottelu loppuun. Ja niin tässä käy, että Jaromir Jaager on tehnyt Tsekistä 4 parhaan joukkueen menevän joukkueen. Siitä iso kiitos varmasti menee Jaagerille ja koko kansakunnan Jaagerille kiitokset tulevat. Ja sen kuulette varmasti täällä hallissakin tällä hetkellä, kun yleisö pauhaa täällä, kun viimeiset sekunnit pelataan. Leijonien turnaus päättyy tähän otteluun ja se päättyy tappioon Tsekille numeroin 5-3. Tsekki kohtaa välierässä Kanadan ja Yhdysvallat kohtaa välierässä Venäjän.